Kalifornia saadaan aina kun huomio kokonaan. Joo, katsotaan kumpi siellä on ekana, Jasu. Hä? Hei, Poju! Onnea tasapelistä! Unohda makeus vaan putkeen ja kamat kasaan. Mihin sä panit mun kärryn? Se on tuolla sponsorien teltassa. Mitä? Käy nyt näyttäytymässä. Ei! Joo! Salama McQueen tässä. Ja mä käytän Ruoste Boys ruostesuojaa peräpään parhaaksi. Mikään ei helli ruosteista puskuria kuin Ruoste Boys! Kato mikä kiilto! Ruoste Boys! Ja säkin voit olla kuin mä!